Yleisradio, televisio-ohjelma 1, Moskova. Tervetuloa 2 vuoden takaiselle olympianäyttämölle Leninin stadionille. Nyt on alkamassa Suomen ja Neuvostoliiton välinen jalkapallon EM-karsintaturnauksen ottelu. Ja vaikka Neuvostoliitto on ollut Suomelle ylitsekäymätön este kaikissa 10 aikaisemmassa A-maaottelussa, niin Moskovassa ei koskaan ole sentään tullut murskatappiota. 3 aikaisempaa Moskovan peliä, kun ovat päättyneet 1957 2-1, 10 vuotta myöhemmin 2-0 ja 3 vuotta sitten 2-2. Viime mainittu tasapeli oli yllätys, mutta niin oli sääkin. Silloin oli 12 astetta pakkasta ja kentällä lunta. Nyt on ilma miellyttävämpi, mutta ei suinkaan aivan lämmin, 5 astetta plussan puolella. Ja ottelun sveitsiläinen erotuomaristo ja pillissä tänään Jakob Bauman ja rajamiehinä Masseré ja Ravillier. Neuvostoliiton joukkueen kapteeni on numero 3, joukkueen libero Alexander Tsivatse. Hänhän on Tbilisin Dynamon pelaajia. Ja Suomen joukkueen kapteenina Aki Lahtinen, mies, joka on kaksi kertaa valittu vuoden jalkapalloilijaksi Suomessa, pelaa nykyisin kuitenkin Englannissa, Englannin liigassa, Notts Countyssa. Ensimmäisen maaottelunsa Aki Lahtinen pelasi 1979. Leninin stadioni ei suinkaan pullittele yleisömäärällään tänään. Hyvä kun on 10 000 katsojaa. Tämä stadionhan vetää peräti 100 000 ihmistä, mutta lehterit ovat tänään aika väliä ja mitään suurempaa tungosta ei ole. Ja Suomi pelaa kokoonpanossa 1 Huttunen, maalissa puolustuslinja 2 Lahtinen, 3 Kymäläinen, 4 Granskuu, 5 Remets. Ja sitten keskikenttä 8 Mars, 7 Pekonen, 10 Utriainen, 6 Turunen. Ja kärkimiehinä 11 Valvee ja 9 Himanka. Neuvostoliitto puolestaan maalissa erinomainen maalivahti, 1 MM-kisojen parhaista, 1 Rinat Dasaj. Puolustuslinjassa 2 Bessonov, 3 Tsivatse, 5 Paldatsa ja 4 Demjanenko. Ja tämä numero 4 puolustaja, vahva nousija, hän nousee erittäin voimakkaasti hyökkäyksiin mukaan. Keskikentällä 6 Lotsinski, 7 Burjak, 8 Bal. Ja sitten kärkimiehinä 9 Andreev, 10 Aganesian ja 11 Schengelia. Schengelia on erittäin vaarallinen hyökkääjä ja häntä on syytä varoa. Suomalaiset lähtevät varovaisella puolustustaktiikalla. He pyrkivät sumputtamaan Neuvostoliiton peliä keskustaan, jotta laidoilta ei pääsisi syntymään vaaratilanteita. Ja kuten pelikentällä nyt näkyy, niin suomalaiset ovat tosiaan ottavat alun varovaisesti ja vain 2 kärkimiestä on pelissä. Himanka ja Valvee ja sitten 10 Utriainen on tuollainen piilokärki. Ja siinä Suomen maalivahti Olli Huttunen. Hänhän oli loukkaantunut, mutta on jälleen terveessä kunnossa. Uusi maalipotku. Tuossa tilanteessa Granskuu otti tahallaan aikaisemmin pallon ennen kuin se ylitti rangaistusalueen rajaa, jotta neuvostoliittolainen ei päässyt siihen kiinni. Voimakkaasti Remet katkaisi ja siinä Neuvostoliiton uusi valmentaja tuossa vasemmalla oikealla. Ja hän on Valeri Lobanovski. MM-kisojen jälkeen valmentaja Konstantin Peskov sai lähtöpassit ja näin ollen Lobanovski, 43-vuotias valmentaja, on ottanut ohjat käsissä. Hän oli kyllä jo mukana myös Espanjassa MM-kisoissa, mutta silloin vain apuvalmentaja. Vaarallinen vapaapotku, Aganesian antamasta. Ja sinne menee heti. Siinä ei päässyt suomalaispuolustus lainkaan tuohon väliin ja kuin tuulen nopeasti sieltä sitten tullaan ja peli on 1-0, kun ottelua ei ole edes kunnolla päästy alkamaan. Maalintekijä
on numero 5. Sergei Paltacha, näin hän puskee pallon verkkoon ja tilanne siis 1-0. Kylmä suihku heti kärkeen suomalaisille ja tästä on vaikea enää sitten jatkaa, kun näin nopeasti maali syntyy. Ja Paltacha, hän nousi siis tuolta ja maalintekijäksi. Eikä siinä ole mitään selittämistä. Huttunen ei ylettynyt ja tässä ehkä tuli Huttusen koko kysymys esille tässä keskityksessä. Hän ei ole kovin pitkä maalivahti ja näin ollen hän ei päässyt katkaisemaan tuota tilannetta. Suomalaiset erottuvat siis hyvin valkopaitaisina, Neuvostoliitolla punaiset paidat, joukkueiden normaalit perusvärit. Siinä maalintekijä Paltacha, sitten Lotchinski, mutta Kymäläinen katkaisi ja antoi hyvin heti käynnistyksen. Utriainen menettää. Burjak, Shengelia, mutta Turunen otti pallon pois, paikki. Oli Shengelia jälleen vaarallisesti mukana tuossa leikissä ja Neuvostoliitto on aloittanut todella vahvasti tämän ottelun ja johtaa siis 1-0. Neuvostoliiton valmentaja, siinä Suomen joukkueen valmentaja Martti Kuusela, hänen vielä joukkueenjohtaja Auto Ykkönen. Niin Neuvostoliiton valmentaja Valeri Lobanovski on ollut seuraamassa Suomessa molemmat aikaisemmat Suomen EM-karsintaottelut sekä Kuopiossa Puolaa vastaan että Helsingissä Portugalia vastaan ja näin ollen hyvin tietää kuinka Suomi pelaa. Harvoin on näin kovaa takapakkia heti kärkeen tullut kylmää suihkua. Imanka, Turunen, Aki Lahtinen, hänet kaadetaan ja siitä Suomelle vapaa potku. Lahtinen on siis valittu 2 kertaa peräkkäin Suomen parhaaksi pelaajaksi. Imanka taiteili, ei tavoittanut. Ja sitten siitä tuli Veta Marksin hyvin löysä veto. Turunen ottaa pallon pois. Suomalaisten heitto. Heittämässä Lahtinen, hän on pitkien heittojen mies. Ja Pauno Kymäläinen nousee nyt tuonne voimakkaasti Neuvostoliiton maalille, meidän liberomme. Pitkä heitto. Mutta siihen pääsee kuitenkin väliin sitten Aganet ja Paitsio. Datajev Neuvostoliiton maalissa on erittäin varmanäppinen ja hänen taitonsa ilmapalloissa on tullut. Shengelia, mutta suomalaisten maalipotku. Siinä Esa Pekonen pääsi väliin, pallo pomppasi Shengeliaan, joka on juuri tässä, ja suomalaisten maalipotku. Valve antaa Turuselle, mutta Demjanenka, joka on erittäin hyvä puolustaja, otti pallon pois. Bessonov. Kymäläinen välissä ja sitten Huttunen. Lotchinski, Burjak. Burjak uudelleen. Saa pistosyötön, mutta suomalaiset leikkaavat hyvin tuohon tilanteeseen väliin ja näin jälleen pelastutaan. Kyllä on vaikeata varmaan olla valkopaidassa tänään tuolla Lenin stadionin kentällä. Neuvostoliitto on aloittanut mahtavasti. Se tulee kovalla vauhdilla, kovalla voimalla ja johtaa siis 1-0 tuolla Salama-maalilla, jonka puski päällään verkkoon etutopparia pelaava Paltacha.
Suomalaiset sumputtavat. Kymäläinen oli välissä. Schengelia etenee, mutta häneltä vedetään jalat alta. Ja Granskog veti nuo jalat alta Schengelialta. Ja erittäin vaarallinen erikoistilanne noin 5-6 metrin päästä rangaistusalueen rajasta. Schengelia eteni kovalla vauhdilla ja Granskog kamppasi ja siitä tuo vapaapotku. Ottelua pelattu nyt 7,5 minuuttia ja Neuvostoliitto johtaa siis 1-0. Numero 7 on Burjak. Mutta laukaiseeko hän? Katsotaan. Burjak vetää, mutta Huttunen korjaa hyvin pallonsa syliin. Siinä ei tullut tuollaista sijoituspaikkaa. Muuri oli hyvin rakennettu, aukkopaikka oli Huttuselle ja hän nappasi pallon. Andreev työnsi tuossa pallon tavoittelussa. Ja siitä vapaapotku Suomelle. Vaparin antaa Pekonen. Sivatse. Demjanenka. Pall, joka teki muuten MM-kisoissa ottelussa Brasilia vastaan maalinkin. Sivatse. Aganesian. Syöttö epäonnistuu. Bessonov. Bessonov uudelleen. Demjanenka. Vastaan Turunen. Ja Turunen pääsi väliin. Suomen maalivahti Olli Huttunen. Oganesian. Ja jälleen vaarallinen tilanne. Kymäläinen oli eksyksissä. Mutta lopulta tilanne puretaan. Tosiaan suomalaiset erittäin suurissa vaikeuksissa koko ajan. Neuvostoliitto tulee täydellä voimalla. Bessonov, Huttunen. Suomihan pelasi eilen täällä jo yhden EM-karsintaottelun. Silloin Dynamon stadionilla ja 21-vuotisissa. Ja suomalaiset yllättivät erittäin myönteisesti 2-2 tasapelillään. Maalintekijöinä Ari Jelm ja Mika Widgren. Olli Huttunen. Ivanka. Utriainen. Suomalaisten heitto. Lahtinen heitti, mutta Demjanenka kattaa. Kymäläinen. Andreev ei ehtinyt tuossa tilanteessa mukaan. Bessonov. Demjanenka, Sivatse, Aganesian, Burjak. Ja jälleen vaarallinen paikka, mutta nyt Huttunen on nopeampi ja Schengelia ja Aganesian jäivät kakkoseksi tästä tilanteessa. Erittäin pitkä veto, mutta siellä siitä Himanka saa pallon aivan kuin suurilla ja vetää kovaa, mutta maalivahti Dasajev torjuu. Siinä Norjan Lilleströmissä pelaava Jussi Himanka pääsi tekopaikkaan. Kulma oli pieni, Dasajev peitti hienosti. Tässä näette tuon tilanteen. Himanka vetää ja Dasajevilla ei ole mahdollisuuksia vangita palloa. Hän työntää sen ulos kulmuriksi.
erittäin hyvä tilanne suomalaisilla ja oikeastaan ensimmäinen vaarallinen tilanne. Peliaikaa kulunut 12 minuuttia. Valve antaa kulmurin, antoi tuohon eteen. Suomalaiset eivät uskalla antaa kulmureita kovin lähelle Dasajevia, joka on vahva maalivahti. Valve keskittää, Himanka puskee ja hiukan ohi. Toinen paikka Jussi Himangalla, joka on hieman rampanakin tässä ottelussa, mutta erinomaisesti ja vaarallisesti hän on esiintynyt näissä 2 minuutin sisään tulleessa tilanteessa. Ensin tuo veto päin Dasajevia, kova veto ja sitten pusku hieman yli maali. Toivottavasti peli saakin tällaisia muotoja, sillä tuo Neuvostoliiton ensimmäinen 10-minuuttinen oli todella yhtä maalia ja suomalaisittain masentava. Sivatse. Burjak. Hän on Kiovan Dynamon miehiä, kuten suurin osa joukkueesta. Besonov. Sivatse, joukkueen libero, on noussut nyt ylös. Hän on Tbilisin Dynamon miehiä. Andreev keskittää. Huttunen nappaa. Siinä oli kyttäämässä aivan vieressä vaarallinen hyökkääjä Schengelia. Avaus. Himanka. Utriainen. Mutta ei onnistunut Mars läpipääsyssään Vesa Marsilta, joka pelasi ensimmäisen kerran maaottelun kesällä Islantia vastaan. Otettiin pallo pois siinä tuossa läpiajotilanteessa ja Utriaisen laukaus meni sitten selvästi yli. Joka tapauksessa Suomella on nyt kuitenkin otetta jo pelissä. Toivottavasti se jatkuu. Pallo. Aganesian. Numero 10. Hän on Ararat Jerevanista. Burjak. Ja pallo yli päätyrajan. Suomihan on pelannut tässä EM-karsinassa 2 kotiottelua tähän mennessä. Portugalia ja Puolaa vastaan hävinnyt molemmat ja tämä on siis ensimmäinen vierasottelu. Aganesian vetää päin Kymäläistä. Burjak. Demianenka. Aganesian. Sivatse. Pääsi ampumaan, mutta pahasti on. Ja täällä on hyvin kriittinen katsomo. Se myös viheltää helposti tuollaisille epäonnistuneille suoritukselle, oli sitten kyseessä kotijoukkue tai vierasjoukkue. Demianenka. Sivatse, joka on nyt jo ehtinyt tuosta puolustukseen alas. Sivatse edelleen. Valtaasta. Sivatse. Neuvostoliiton joukkue liikkuu paljon. Suomalaiset vetäytyvät hyvin alas puolustukseen. Kärkimiehetkin ovat jo hyvin alhaalla. Sivatse. Syöttö oli tarkoitus vetää Schengelialle. Suomalaisten heitto. Mars ei kuitenkaan onnistunut. Besonov. Hän lähtee voimakkaasti etenemään, mutta aika hyvin siinä kuitenkin. Tuo karvaus onnistui. Pekonen häiritsi hyvin. Sivatse. Ja kentän pinnassa on Lotinski, Kiovan Dynamon keskikenttämies, joka sai tuossa hieman jalkaansa äsken ottaessaan yhteen Marsin kanssa. Burjak. Kymäläinen välissä, mutta ei onnistu, vaan Schengelia oli nopeampi. Huttunen kuitenkin tuli hyvin ulos.
ja torjui tilanteen. Imanka pallon perään, ei onnistu, maalivahti Dasaja. Ja Lotsinski on jälleen kentällä, numero 6. Lotsinski. Aganesian. Utriainen katkaisi. Lahtinen. Remes. Remes alkoi leikitellä. Sengelia pääsee paikkaan. Harhauttelee Lahtista, mutta syötti jäi mahdollisuus. Vaarallinen tilanne ja leikittely oli kostautunut. Pauttaassa. Aganesian. Paitsio. Sengelia on siellä kyttäämässä näitä läpiajotilanteita. Hän on erittäin vaarallinen, nopea lähtemään. Lähtönopeus todella kova ja puolustuksemme saa olla kyllä varuillaan hänen läpimurroissaan. Neuvostoliitto pelaa selvästi 3 kärkipelaajalla ja painaa näin voimakkaasti myös peliä Suomen päätyyn. Tilanne on kuitenkin 1-0. Runsaan minuutin kuluttuahan Paltacha teki tuon 1-0. Nyt on pelattu 18,5 minuuttia. Kyseessä Euroopan mestaruuskarsintaturnaus ja pelipaikka Leninin stadion Moskovassa. Sengelia. Aganesian. Burjak. Andreev. Burjak. Kauniisti Demjanenka keskittää. Suomalaiset välissä. Suomalaisten heitto. Heittämässä Remes. Kymäläinen, sitten Mekonen. Hän saa jalkaansakin samalla ja Lahtinen pistää pallon maalivahti Huttusen. Uusien sääntöjen mukaan, mitä Suomessa ei vielä sarjaottelussa ole edes käytössä, on tuo tilanne, että maalivahti ei saa 2 kertaa ottaa palloa haltuunsa. Eilen esimerkiksi tuli vapaapotku Suomen maalilla juuri tämän takia ja 1 maali. Kansainvälisissä otteluissa tämä sääntö on jo käytössä. Suomessa vasta ensi keväänä kansallisissa sarjoissa. Kulmapotku Neuvostoliitolle ja antamaan Aganesian. 27-vuotias ja seura siis Ararat Jerevan. Vaaralliset Sengelia pääsi kääntämään ja sitten siinä oli vielä Andreevkin, mutta hieman ohi. Siinä oli tuo niin sanottu lyhyt kulmuri, jossa etumies nostaa päällään pallon jatkoon ja silloinhan puolustus yleensä on paniikkitilassa. Lahtinen, Imanka. Turunen nousi hyvin, mutta syöttö ei mennyt sinne. Utriainen. Lahtinen. Burjak. Bessonov, numero 2. Lotsinskille pistopallo, ei onnistunut. Ilkka Remes, 19-vuotias, tuore Suomen mestari 6-9, katkaisi tilanteen ja nyt Olli Huttu. Neuvostoliitto johtaa 1-0 ja tuo alku näytti murskaavalta. Nyt peli on tasaantunut, suomalaisillakin ollut muutama tilanne. Remes hukkasi ja niin pääsee Sengelia, mutta pääseekö loppuun saakka? Kranskog peittää, saa jalkansa väliin ja Neuvostoliiton heitto. Mikael Kranskog, numero 4, tuo liinaharja tuolla kentällä. Hän pelaa Ruotsissa IFK Norrköpingissä, on lähtöisin Ahvenanmaalta Maarianhaminasta. Heittämässä Burjak. Burjak uudelleen. Vesa Mars välissä. Ja Neuvostoliiton heitto. Lotsinski. Lotsinski uudelleen. Kierteisenä pahasti, mutta Huttunen on varuillaan.
Zivatse ottaa kauniisti pallon alas. Aganesian epäonnistuu syötössään. Ja näin suomalaiset tulevat. Turunen. Mutta Himanka ei tullut vastaan ja Bessonov hoiteli tilanteen. Lotsinski. Numero 6. Demjanenka. Vaarallinen nouseva puolustaja. Burjak. Demjanenka. Vastaa Lahtinen. Hyvä puolenvaihto. Lotsinski. Ball. Ja Aki Lahtinen siivoaa maalin edustaa. Baltaassa. Turunen. Himanka. Utriainen. Neuvostoliitto tulee jälleen. Lotsinski. Kääntää maalille pahasti. Siinä Schengelia tavoitti pallon, mutta sen verran pukkaus oli voimaton, että Huttusen oli helppo työ napata. Jalkapohja edellä tuli voimakkaasti Zivatse. Ja nyt siitä tuli sitten vapaa potku. Ottelun tuomari on siis Jagot Bauman ja hänen kotimaansa Sveitsi. Vapaapotku ja Aki Lahtinen. Utriainen. Turunen. Kääntää maalille. Mutta Bessonov otti ja lähtee saman tien voimakkaaseen kovaan ylösnousuun. Kymäläinen pääsi väliin ja torjui tuon tilanteen. Mars. Vesa Marshan on pelannut jopa tuolla Saksan liittotasavallassakin. Hänellä on kokemusta. Nykyisin hän on Kokkolan palloveikoissa. Viime vuonna vielä Pietarsaaressa. Ja nyt siis jo A-maajoukkueen aloituskokoonpanossa. Ja siinä tämän päivän suomalainen hiski, eli Juhani Himanka, mies joka pelaa Lilleströmissä Norjassa. Mutta heittämään kuitenkin Ilkka Remes. Valvee. Perään Utriainen ei onnistu. 25 minuuttia pelattu. Neuvostoliitto johtaa edelleen tuolla Salama-alullaan, eli 1-0 maalillaan. Valvee. Pikkunäppärää, häntä potkittiin jalkoihin, siitä suomalaisten vapaapotku. Murheellisen Portugali-ottelun jälkeen, jossa syöttöpeli ei onnistunut lainkaan, suomalaiset ovat tässä pelissä olleet selvästi syötössä tarkempia. Ja tässä näette, kuinka laajalla säteellä Dasajev hallitsee tuota rangaistusaluetta. Aki Lahtinen antoi kaaripallon aika rangaistusalueen rajalle. Dasajev tuli sieltä ja nyrkkeili sen ylisivurajan. Pitkä heitto tulossa, heittämässä Aki Lahtinen. Turunen. Utriainen pääsi vetämään, ei onnistunut, paitsi. Lotsinski, Zivatse. Neuvostoliiton joukkue on periaatteessa sama kuin maailmanmestaruuskilpailussakin. Ainoastaan 2 uutta miestä on tässä 16 pelaajan joukossa. He ovat Lotsinski ja Svetsov. Lotsinski ainoa mies, joka aloituksessa, joka ei ollut MM-kisoissa mukana. Turunen hieman työnteli käsillään, siitä vapaapotku Neuvostoliitolle. Tietysti moni jalkapallo asiantuntija ja ystävä odottaisi, että kentällä olisi myös Alek Lahin.
Neuvostoliiton tunnetun jalkapalloilija, joka valittiin vuonna 1975 jopa Euroopan parhaaksikin, mutta hän äksyili MM-kisoissa niin omille joukkuetovereilleen kuin erotuomareillekin on pudotettu pois, selvää kurinpalautusta. Mars. Granskuu. Syöttö ei onnistu. Erittäin pahasti. Ja suora veto. Huttunen torjuu. Siinä oli Pallilta erittäin nopea. Andrejevilta erittäin nopea kääntö. Huttunen reagoi nopeasti, torjui pallon kulmuriksi. Tässä näette uudelleen tuon tilanteen. Kova veto, mutta Huttunen nyrkkeilee pallon yli päätyrajan. Ja Huttunen torjui pallon yli päätyrajan. Ja sain tuolta Pasilasta korviini tiedon, että täällä nähtävät hidastukset eivät tule Suomeen asti, joten jätetään ne sitten omaan rauhaan ja varmasti saan sitten tiedon jatkossa, jos ne tulevat, ja näin voimme niitäkin kommentoida. Täällä ne näkyvät ja samaan aikaan haetaan jo vaihtoa. Neuvostoliitti nimittäin on vaihtamassa. Pois otetaan Schengelia ja tilalle tulee numero 15 Vadim Jevtushenko. Peliä oli pelattu 28,5 minuuttia. Kentälle Jevtushenko. Kulmopotku, vaarallinen kierteisenä, mutta Huttunen ottaa pallon. Neuvostoliiton Vadim Jevtushenko on 24-vuotias. Hän on kärkipelaaja ja edustaa Kiovan Dynamoa, kuten niin moni muu tässä joukkueessa. 7 pelaajaa peräti on Kiovan Dynamosta, jonka valmentajana muuten maajoukkueen valmentaja Valeri Lobanovski toimii vielä tämän kauden loppuun, mutta sitten hän jättää seuravalmennushommat ja ainoastaan hoitaa maajoukkueen. Remes, Utriainen. Erittäin kovaotteisesti Ball tuli takapäin ja vapaapotku Suomelle. Ilkka Remes. Besonov, joka pelaa laajalla säteellä. Hyvä harhautus. Burjak siirtää laitaan. Jevtushenko. Ja jälleen kulmapotku Neuvostoliitolle. Puoli tuntia kulunut. Neuvostoliitto johtaa ottelua 1-0. Ja maalihan tuli jo noin 1,5 minuutin pelin jälkeen ja maalintekijä oli Baltas. Turunen välissä ja näin Neuvostoliiton heitto. Uudelleen Neuvostoliiton heitto. Ja nyt peli hieman sitten jo levitetäänkin. Demjanenko, Lahtinen välissä ja Utriainen. Suomalaiset purkavat tilanteen. Imanka on kyttäämässä. Hänhän ei ole mikään tuollaisten nopeiden pistopallojen mies, vaikka kärkipelaaja onkin. Hoitaa hommaa hyvin kuitenkin. Edelleen ja vielä kerran ja niin pallo pysyy suomalaisilla, mutta kyllä siinä Imanka hieman liikaa hautoi tuota palloa. Mekonen menettää tilanteen ja kaiken lisäksi vielä vapaapotku Neuvostoliitolle. Sivatse, joukkueen kapteeni ja joukkueen libero. Demjanenko. Neuvostoliiton heitto. Heittämässä Anatoli Demjanenko.
Pal. Lahtinen. Valve ei ehtinyt väliin. Zivatse. Lahtinen jälleen siellä kantona kaskessa, mutta syöttö ei mene perille. Omille nimittäin. Lotsinski. Pal. Suomalaisten heitto. Siinä kyllä tuossa tilanteessa Paltacha kiipesi Imangan selkään. Vapaapotku suomalaisille. Ja numero 5 on siis Ilkka Remes. Divatte. ...33 minuuttia pelattu. Neuvostoliitto johtaa 1-0. Sää on poutainen ja lämpöasteita siis noin 5, joten edelliskerran 12 pakkasasteen peli ei tällä kertaa uusiutunut, vaikka silloinkin pelattiin lokakuussa, kuten nytkin. Granskog epäonnistuu ja siitä pääsee aivan suoraan pomppupallosta sitten Burjak vetämään, ei kuitenkaan onnistu. Turunen. Suomen heitto. Pekonen. Utriainen. Imanka. Turunen. Imanka. Pienillä pallon siirrolla nyt pallo pysyy suomalaisilla. Lahtinen. Nyt on Granskogilla paikka. Ei onnistunut. Hän ei saanut asetettua palloa. Nyt tulee vastahyökkäys Neuvostoliitolle. Ylivoimahyökkäys. 3-2 vastaan. Ja näin pääsee etenemään aivan suoraan. Huttunen tulee vastaan. Ja vielä jatkuu tilanne. Kyllä siinä oli nyt tosiaan vaarallinen tilanne. Neuvostoliittolaiset suorastaan kyllä möhlivät tuossa. He eivät pelanneet tilannetta loppuun. Ja varsinkin Bessonov, joka ryntäsi tuonne maalintekopaikkaan, hän lopetti pelaamisen, kun ei onnistunut ensimmäisellä yrittämällään. Ja kansa viheltää aika kovaa täällä nyt stadionilla. Burjak. Turunen. Lahtinen. Valve. Utriainen. Ja syöttö menee Mäkeen. Paltacha. Aganesian. Mutta epäonnistuvat neuvostoliittolaisetkin. Siinä oli Burjak aivan vieressä, mutta Aganesian nosti hänen ylitseen ja suomalaisten rajaheitto. Aki Lahtinen. 35 minuuttia pelattu ensimmäistä puoliaikaa, 10 minuuttia jäljellä. Neuvostoliitto johtaa edelleen 1-0. Neuvostoliitolla on ollut vaarallisia tilanteita, mutta mistään paniikkijatkosta ei voida puhua. Ensimmäinen 10 minuuttiahan oli todella murskaava. Lahtinen jälleen heittämässä. Hän heittää nuo sivurajaheitot, varsinkin pitkät heitot. Turunen latasi, ei onnistunut. Ja jälleen neuvostoliittolaiset täntäsivät voimakkaasti perään. Nämä vastahyökkäykset ovat vaarallisia ja esimerkiksi joukkueemme valmentaja Martti Kuusela painotti erikoisesti, että jos joku pelaaja nousee ylös puolustuksesta, toisten on hänet korvattava, muuten tulee vastaisku ja tulee kova. Ja tuossa pari minuuttia sitten hän oli yksi tuollainen tyypillinen tilanne, jolloin Neuvostoliitto pääsi iskemään nopeasti ja oli siirtyä 2-0 johtoon. Imanka hävisi Paltachalle tuon pääpelitilanteen.
Burjak. Bessonov. Etenee voimakkaasti. Demjanenko. Ball. Demjanenko. Puolenvaihto. Lotsinski ei saa kuitenkaan palloa. Suomalaisten heitto ja heittämään Ilkka Remes. Imanka. Granskog lähtee nousuun. Lahtinen. Granskog numero 4. Hän siis pelaa meidän etutopparia. Lahtinen. Turunen. Sivatse välissä. Erittäin taitavasti Sivatse otti pallon alas ja käynnisti oman hyökkäyksen. Burjak. Paitsio. Siinä oli myös Aki Lahtinen jo välissäkin, mutta tilanne kuitenkin paitti. Ja samaan aikaan pitelee sitten Vladimir Bessonov. Jalkaansa hän sai siinä tällin ja on kentän ulkopuolella. Sivatse. Burjak. Ball taitavasti Neuvostoliitto siirsi tuon pallon tuossa hyökkäyksestä, mutta ei pääse nyt vauhdilla nostamaan. Lotsinski. Siinä Aganesian kaadetaan ja kaatajana on Pekonen ja sveitsiläistuomari käy häntä siitä nustelemaan. Vapaa potku Neuvostoliitolla, 10 on Aganesian. Vaarallinen tilanne jälleen tuosta. Neuvostoliittolaiset ovat hyviä pääpelaajia, hyökkäyspäästä rynnistävät voimakkaasti. Katsotaan millainen tilanne tästä tulee. Ja hieman ohi. Tosin kyllä tällä kertaa meidän omasta puolustajastamme ja näin kulmapotku Neuvostoliitolle, jota menee antamaan Burjak. Leonid Burjak, joka on Kiovan Dynamon pelaaja, 29-vuotias. Kierteisenä maalille, Huttunen nyrkkeilee, mutta samaan aikaan kuitenkin siinä Vladimir Bessonov ottaa Huttusta ja vapaa potku suomalaisille. Bessonov tuli aika surutta siihen tilanteeseen, onneksi Huttunen ei pahemmin loukkaantunut ja näin vapaa potku suomalaisille. Ottelun toiselle puoliajalle. Tilanne on edelleen 1-0 Neuvostoliiton hyväksi, sillä ensimmäisen puoliajan lopussa ei ollut enää sanottavammin vaarallisia tilanteita, ei kummallakaan, ei Neuvostoliitolla, kuten ei Suomellakaan, ja näin pääsitte mukaan tälle toiselle puoliajalle, ja lähtöasetelmat siis Neuvostoliiton hyväksi 1-0. Neuvostoliittohan joutui vaihtamaan välittömästi jo tuossa ensimmäisen jakson puolivälissä Schengelian pois ja numero 11 ja tilalle tuli siis Vadim Jevtushenka. Suomen maalissa siis edelleen Olli Huttunen, 22-vuotias Valkeakosken Hakan veräjän vartija. Näin lähdemme mukaan toiselle puoliajalle ja kyseessähän on Euroopan mestaruusturnauksen karsintaottelu Suomi-Neuvostoliitto. Tämä on Suomen 3. karsintaottelu ja varsinainen lopputurnaushan pelataan sitten 2 vuoden kuluttua Ranskassa. Euroopan mestaruus ratkaistaan joka 4. vuosi, aina parillisina vuosina ja siis 84 on tuo lopputurnaus seuraavan kerran. Viimeksi hän Euroopan mestaruuden voitti. Loppuottelu pelattiin Roomassa ja silloin Saksan liittotasavalta voitti siinä Belgian. Granskog, kymäläinen. Andrejev. Kova yhteentörmäys. Mitään Lotsinski kaatui siinä, mutta mitään rankkaria tuossa ei sveitsiläisen rotuomari suinkaan ajatellut. Neuvostoliitto tulee kuitenkin voimalla. Burjak epäonnistuu syötössään. Lahtinen.
Ei päässyt kääntämään marssille tuosta suomalaisten heitto ja samaan aikaan Lahtinen sai potkun jalkaansakin siinä. 3 miestä kävi kimppuun. Utriainen, Imanka. Imanka tulee sieltä, tulee edelleen, mutta nyt jo menetti pallon. Turunen vastassa. Neuvostoliitto lähtee nopeaan. Jevtushenka. Kymäläinen hoiteli tilanteen. Demjanenka. Andreev. Ja Granskog vetäisi pallon yli sivurajan. Neuvostoliiton heitto. Heittämässä Anatoli Demjanenka. Demjanenka uudelleen. Nousee ylös. Turunen varjostaa. Granskog ottaa pallon pois. Ja voimakkaasti taklaten aivan oikeaoppisesti selvitti tilanteen. Utriainen. Häntä töni Baltasha. Valve. Valve ei ole päässyt. Nyt on paha tilanne. Valve antoi taaksepäin. Valli on tyhjänä. Huttunen poissa pelistä. Mutta sieltä tuli kuitenkin sitten sellainen paukku, joka meni maalin ohi. Ja minkäännäköistä vaaraa ei siitä syntynytkään. Tilanne oli sikäli uhkaava kuitenkin, että kuinka tuo tilanne kehittyi. Se lähti harhasyötöstä liian hitaasta vedosta ja näin ollen sitten Huttunen joutui tulemaan liian pitkälle vastaan. Se oli hänen ainoa mahdollisuutensa. Mikäli nyt sitten näette siellä Koto-Suomessa näitä hidastuksia nyt toisen puoliajan alkaessa ja sain tiedon, että ei niitä nytkään nähdä siellä. Yritimme tässä puolialakin selvittää tilannetta, mutta tilanne ei näyttänyt kuitenkaan paranemaan. Vapaa potku ja samanaikaisesti Aki Lahtista lääkitään. Tuolla hän sai jalkaansa sen verran kovan tällin. Tuossa äsken häneltä on jalkapallokenkä pois jalasta. Saa nähdä, pystyykö hän jatkamaan. Hän on kentän sivussa. Ja nyt sitten vaarallinen vapaapotkutilanne Neuvostoliitolle. Suomalaiset rakentavat muuria. Hurjak vetää päin muuria. Turusen jalkaan suoraan ja Olli Huttunen. On mielenkiintoista nyt nähdä sitten, pystyykö Aki Lahtinen jatkamaan. Hän on edelleen huoltojoukkojemme siinä paikkailtavana. Siellä on joukkueen lääkäri Juhani Pöntinen ja näyttää siltä, että Aki solmisi nyt kengännauhoja kiinni ja jatkaisi sittenkin peliä. Joka tapauksessa suomalaisilla miesalivoima nyt. Aganesian, Lotsinski, Granskog, Besonov, paha mylly päällä, Hurjak vetää, kohti ylänurkkaa, hieman ohi. Ja nyt Aki Lahtinen nilkutteli sitten takaisin kentälle. Saa nähdä sitten, kestääkö hänen jalkansa vai tuleeko vaihto. Turunen. Valve on menossa. Turunen edelleen etenee rankkarialueelle, keskittää hyvin, mutta Baldaassa on päänsä kanssa ja pistää pallon pulkuriksi. Nopea vaarallinen ylösnousu Suomelta ja suomalaisten mahdollisuudet ovatkin hyvin paljon tässä ottelussa juuri vastahyökkäyksien varassa, nopeiden vastahyökkäyksien. Silloinhan päästään iskemään kuin yllättäen. Ja suomalaisten kulmurit antaa molemmilta puolilta Ari Valve. Dasajev ottaa kuitenkin varmasti nuo ilmapallot. Jevtushenka, Hurjak, Utriainen otti pallon pois. Valve menossa vastaan Demjanenka. Demjanenka voittaa, mutta saa siitä rajaheiton.
Aghanessian. Aghanessian tekee voimakkaasti työtä kentän kaikilla alueilla. Ball, Andrei Ball, Kiovan Dynamosta. Vaarallinen syöttö, mutta Pauno Kymäläinen venyttää aivan parhaimpaansa ja esti tuon läpisyöttö. Utriainen vastaan Ball. Pekonen. Ja näin maalivahti Dasaja. Burjak. Andreev. Heitoksi menee Neuvostoliiton rajaheitto. Sveitsiläinen tuomaristo. Eilisessä nuorten ottelussa oli unkarilainen tuomaristo. Sveitsiläistuomaristo on tässä pärjännyt hyvin. Mutta ottelu on ollutkin suhteellisen siisti, rehti ja peli. Suomalaisten kaapottu. Annu Turunen kaadettiin. Ja nyt Suomi hakee vaihtoa, mutta tuskinpa sieltä Aki Lahtinen tulee pois, sillä kentälle on tulossa Atik Ismail. Tai sitten mikäli Aki tulee pois, niin suoritetaan kenttäjärjestysmuutoksia. Dasaja. Kyllä Lahtinen tulee pois kentältä. Siellä on vaihtolaikka 2 ja 15 ja 2 on Aki Lahtisen numero ja Atik Ismail on numero 15. On varmaa silloin, että Peter Utriainen putoaa vielä alemmaksi kuin nykyisellään hän pelaa. Hän pelaa muutenkin keskikenttää. Omassa seurassaan vasenta keskikenttämiestä. Divatte. Jevtusenka. Hänhän on vaihtomies. Tuli siis Schengelian tilalle. Demjanenka. Harhautti Turusen. Andreev pääsee vetämään kohti yläkulmaa, mutta ohi. Ja samaan aikaan sitten Suomi tosiaan suorittaa vaihdon. Ja Aki Lahtinen tulee pois kentältä. Hän sai niin kovan tällin jalkaansa, ettei jatka. Ja kentälle numero 15, Atik Ismail. Ja siinä siis Aki Lahtinen nilkuttelee, irvistelee. Jalkaan tuli sen verran kova tälli, että hän ei pystynyt jatkamaan täysipainoisesti ja näin vaihto suoritettiin. Ja katsotaan sitten, millaiseksi tuo Suomen kenttäjärjestys muodostuu. Maaliviivalta. Siinä oli Jevtusenka sutimassa, mutta Huttunen pelasti aivan tuosta. Se oli vaikea tilanne. Samaan aikaan hän loukkaantuu. Ja näin Suomen joukkueen huoltomiehistö saa luvan tulla kentälle. Siinä oli oman pelaajan kanssa tuo loukkaantuminen tapahtui. Ja nyt on sitten Olli Huttunen loukkaantuneena tuolla kentän pinnassa. Suomellahan muutenkin on rampoja aivan tarpeeksi jo ennen ottelua. Esimerkiksi Parikka on ollut jo pitkään jalkakipuinen. Samaten Himangan jalka ei ole ollut oikein kunnossa, joten suuria takapakkeja ei olisi varaa ottaa. Ja nythän siis Aki Lahtinenkin vielä joutui. Juha Annunen on. Samasta tulee veto, mutta se menee hieman ohi ja uusi kulmuri. Niin Juha Annunen on tuolla vaihtopenkillä myös, mutta hän tuskin pystyy pelaamaan lainkaan, sillä hän sai sunnuntaina Tampereella, kun 69 vei Suomen mestaruuden, sellaisen tällin pohkeeseensa, että se on jopa kosketusarka ja pelaaminen ei liene mahdollista. Kulmurin antaa Aghanessian, tulee lyhyenä tuohon ja suomalaiset purkivat. Valvee ja Atik sitten siellä rynnimässä. Pekonen on todennäköisesti siirtynyt tänne Aki Lahtisen paikalle nyt
keskikentältä Esa Pekonen toiseksi puolustajaksi. Se on siis tämä taktinen siirto. Kyllä, Esa on täällä oikean puolustajan paikalla Aki Lahtisen tilalla. Mutta nyt Andreen menee ja sijoittaa pallon maaliin. Ei siinä auttanut mikään. Tilanne on nyt 2-0. Maalintekijänä Sergei Andreev ja toista puoliaikaa pelattu 11,5 minuuttia. 2-0. Ja kyllähän Neuvostoliitto painoikin päälle tässä erittäin voimakkaasti viime hetket ja tuo Aki Lahtisen loukkaantumisesta aiheutunut miesalivoima ja sitten Neuvostoliiton vauhti saivat aikaan sen, että jonkinlaista paniikkiahan tuolla Suomen maalilla jo pitkään oli. 2-0 Neuvostoliiton hyväksi, maalintekijät Baltasha ja Andreev. Sivatse. Demjanenka. Baltasha, toinen maalintekijöistä. Burjak. Besonov. Mutta Ismail vetää koipeen ja siitä vapaa potku Neuvostoliitolle. Mars katkaisi hyvin. Valvee. Himanka on vapaana. Oli myös Atik. Atik antoi Himangalle, mutta Himanka epäonnistui. Ja näin lähtee Neuvostoliittoon jälleen Demjanenka. Voimakkaasti edeten. Besonov. Huttunen maalissa. Varmasti ilmapallo haltuun. Nopea pelinkäynnistys. Marks. Ismail. Ja siinä Pall kaatoi hänet. Vapaa potku Suomelle. Ottelun toista puoliaikaa pelattu 13 minuuttia ja Neuvostoliitto johtaa 2-0. Tämä on siis Neuvostoliiton ensimmäinen ottelu tästä EM-karsintaturnauksessa. Suomihan on pelannut 2 ottelua aikaisemmin, hävinnyt Portugalille ja Puolalle. Ja sitten viime viikonvaihteessahan Portugali voitti kotonaan Puolan. Kyseessä on kaksinkertainen sarja. Manka vastaan Besonov. Suomen heitto. Sivatse. Marks. Utriainen paitsi. Lotsinski. Burjak. Besonov. Demjanenka. Ja erotuomari. Demjanenka vastaan Himanka ja suomalaisten rajaheitto. Esa Pekonen siirtyy siis tuohon Aki Lahtisen paikalle oikeaksi puolustajaksi. Suomalaisethan eivät pelaa miesvartiointia sillä lailla kuin Portugalia vastaan, jolloin tuo miesvartiointi kaiken lisäksi epäonnistui pahasti. Suomalaiset ovat hyvin paljon varovaisempia ja siinä Juhani Himanka näyttää erotuomarille, että tuosta olisi pitänyt kaivaa rintataskua ja korttia. Sveitsiläiserotuomari otti asian tyylikkäästi, nyökytteli ja peli jatkuu. Vapaapotkun antaa Utriainen. Ja tässä aje. Siinä oli Kymäläinen noussut jälleen erikoistilanteessa ylös ja puski, mutta hukkaus oli voimaton. Heittämästä Demjanenka. Ono, Demjanenka. Ja maalivahti Dasai. Maailmanmestaruuskilpailuthan olivat Neuvostoliitolle pettymys.
Joukkue ei päässyt mitalipeleihin, vaikka se oli 2 vuotta pelannut voittamattomana ennen kisoja. Ja tuloksenahan oli sitten myös valmentajan vaihdos, mutta yleisesti on kysytty, että miksi ei Neuvostoliitto menestynyt. Ja siihen urheilukomitean jalkapallojaoston päällikkö Vjatslav Kalatkov on antanut oman ratkaisun. Katsotaan tämä. Kivatti nousee, pääsee vetämään. Kymäläinen peittää. Burjak. Notinski. Gransku välissä. Suomalaisten heitto. Niin Kalatkov sanoi nimenomaan, että Neuvostoliitto ratkaisupeleissä hävisi selvästi voimassa ja nopeudessa, mutta puuttui myös taistelutahtoa. Ja eräiden Tbilisin Dynamon tähtipelaajien pää meni lisäksi pyörälle Euroopan cupvoittajien voiton ansiosta. Ja nythän tässä joukkueessa ei ole kuin yksi Tbilisin Dynamon pelaaja enää kentällä. Hän on Alexander Tivatte. Schengelia, joka oli toinen Tbilisin mies joukkueessa, vaihdettiin pois alle puolen tunnin peli. Sen sijaan Kiovan Dynamon ja Moskovan Spartakin miehiä on yhä enemmän joukkueessa. Vapaapotku Neuvostoliitolle, Burjak, joka on ollut keskikentällä tänään erittäin rakentava voima, Jevtushenka, Burjak.